Alipa tjuppa. Kevätten rinnassa. Syvä huokaus. Raskasta aikaa tää keväs. Mennään kattoo Elpatarta, mutta ennen sitä mulla on yksi kysymys. Mistä se johtuu, että itse joutuu täällä veneellä painamaan duunia niin kuin 24/7 ja toiset tulee nostopäivänä ja järveen ja that's it. En mä taju. Kauheasti menee aikaa tässä veneen touhutessa. Ehkä sitä on niin hias tekemään, en tiedä mistä se sitten johtuu. Mut kaikenlaisia hommia on tullut nytkin tehtyä. On esimerkiksi maalattu, joka meni aivan ketuiksi. Väärä koveite, no onneksi se nyt on siinä kuivanut. On pakoputkeen oikastu, siihen hyökkäs laituri kimppuun, niin se oli puoliksi. No on oikastu ja maalattu ja se meni ihan ketuiksi. Joo, niin kuin näkyy. No, ai. On rappusia öljytty. Hiottu ja öljytty. On sängyn alle tehty valoa. Kyllä näkyy. Täälläkin tilassa varmaan käydään kesäaikana. No ehkä 4 kertaa. Keväisin laitetaan tavaraa, syksyssä otetaan pois ja 2 kertaa kesässä ehkä otetaan jotain. No, mutta on vähän valot. Keulapotkurillekin on nyt valot. Sekin näkee siellä pyöriä. Kaikki löytyy. Pikkasen on saanut tehdä puuhommia. Vähän ikkunalautaa hiottu, öljytty. Joo. Ja sekin meni sitten puhki. Ja siihen tulee tarra päälle. Ai. Heti tulee paha olo, kun tätä aukkoa. Täällä sitä vasta hommaa on painittukin. Ensin taistelin tämän kanssa pari tuntia. Joku urpo oli laittanut se viime keväänä taas niin tiukkaan, että se lähti. Ei siis ehjänä lähtenyt, mutta meni aivan ruttuun, että sen sai siitä pois. Sairaus laittaa se niin tiukalle. Mutta onhan se tietysti kiva, niin silloin se ei saa siitä ilmaa. Eikä vuoda, mutta saakeli, että oli tiukassa. Impelleri tuli vaihdettua. Silloin oli ajettu 2,5 tuntia. Onko se nyt 3 vai 4 kesää? Se oli aivan uutta vastaavaa. Ei siinä ollut mitään. Ehkä siinä on sellainen jutska, että kun se on alkuperäinen, niin se... Ja impellerikin tuli vaihdettua. Olikohan siinä 2,5 tuntia, 3 vai 4 kesää, kun silloin nyt ajettu, niin tarkistin nyt senkin. Se oli kyllä ihan uutta vastaavaa, ei siinä ollut mitään. Sinne se laitettiin varaosa hyllyyn. Varaosa siiveksi, jos sitä toivottavasti ei ikinä siis tarvitse, mutta eihän sitä tiedä. Mutta onpahan nyt sekin vaihtu. No joo. Ja sitten tämän neitosen kanssa. Siinä, no tämä ei tarvinnut suurta taistelua, se lähti aika helposti. Veden erotin suodatin. Ei siellä kyllä vettä ollutkaan, pikkasen jotain muuta mujua, mutta ei vettä. Että hyvä niin. Ja sitten tein myös vallasremontin sen verran, että vaihoin vallakseen noin pikkusuodatinpatturunat. Näyttää vaikuttavan vallakseenkin vaihtaa noin, niin tulee lämmintä. Tässä tilanteessa lämmintä vettä, mutta tulee kuitenkin. Tuolla on se toinen myllyväri. Sitten on tullut rakenneltua syksyn jälkeen kaikki letkut kiinni, vesiletkut kiinni ja harmi kun ei saa vaan vettä nyt täältä mistään lahesta, niin telakka-alueelta tai satama-alueelta, niin ei pääse testaamaan mistä vuottaa, mutta nekin on nyt kiinni siellä ja roskis on kiinni. Se on vähän pitemmässä varressa, niin siinä on tehty tollanen tanssitanko siihen vaakamamboon, niin ei heilu sekään. Vesipumppu on laitettu, minä otan aina talveksi pois kotiin sisälle, niin se ei jäävy, mutta en tiedä, sekin on nyt sinne kiinni. Oma aikansa menee senkin laittamisessa. Aina kaikki työkalut häveyksissä. Sitten yksi tosi mysteeri, mitä mä en niinku tajua. Täällä alanappulasta, tämän kanssa minä olen taistellut ihan eniten. On edellisen omistajan laittama torvinappula. No, niin kuin kuuluu, ei toimi. Viisastuneena siinä sitten ajattelin, että
Viime keväänä kävin ostaa uuden torvi rikki, no ei ollut. Ei ollut rikki. No sit mä tein sinne uudet johot, vedi kauhea savotta tuosta ja tuolta ja tarkaa pitkin. Ja laitoin nyt lussat lussaan ja miinukset miinukseen ja torvi väliin nippu sulakepalloa. Siinä on vielä mietintää, mitä siinä pitää tehdä, mutta eiköhän se yön aikana selviä. Yleensä ne aamulla on ihan selviä hommia. Mutta hippo oikeastaan sisäpesua vaille ja ulkopesua vaille valmis. Tavarat tietenkin sisälle. Ja tänään on tiistai, lauantaina olisi lasku. Katsotaan, sehän on ennusteen mukaan ihan kauhea keli. Tuulee ja sataa ja 2 astetta lämpöä. Toivottavasti tulisi vettä eikä lunta. No en tiedä, lumikin olisi kiva. Nyt aitaan katsoa mitä Elpattarille kuuluu. Sielläkin on kuulemma moottorin saatu käyntiin ja tuhoja löytynyt. Päivää. Päivää. Mitä meille kuuluu? Hyvää kuuluu. Mitä meillä on tässä kyydissä? Levyjä. Onko nää yli vanerilevyä? Tästäkö on lattia tullut? Ei lattia, vaan seinä. Näin paksusta on seinät. Niin seinä tulee tänne. Jos sinne tulee kaappeja ja muuta, niin tähän No niin. Tää 12 millistä. No luultavasti pysyy. Kyllä pysyy. Mennäänpä katsomaan sisään. Mennään hiljaa, että ei häiritä. Mennään hiljaa, ettei häiritä. Mennään katsomaan, että tekeekö täällä joku oikeasti jotain. Joo. Tällainen tehdään, näin, tällainen. Halipat suippua, nyt päästiin keväiseen satamaan ja tässä näkyy tää vaneri, mitä äsken katsottiin. Onhan tääkin aika paksua. 12 millistä, niinkö? Joo. Terve vaan. Terve. Onhan täällä seinää tullut, ihan piruksi. No joo, sanotaan, että levytys ole niin sanotusti loppu suoralla. No niin, viimeksi oli, en muista, mutta kylmä oli kun käytiin. Mitä sen jälkeen on tapahtunut? Puhallus? Oliko siitä kommentoitavaa puhalluksesta? Selvä. Olkapäät hellänä. Joo. Meni vähän ketuiksi, jouduttiin puolet katosta purkamaan. Johtu mistä? Irtos. Paukahti irti sua. Joo, mutta se, että miksi se paukahti irti? Tää on ensimmäinen, kun tällaisia mä en tiedä mistä on, että kaikki on puhunut omia visioitaan ja ehkä siihen kylmän piikkiin, en tiedä. Mutta olihan täällä kuitenkin lämmin täällä sisällä ainakin. On, ehkä se oli sitten... ja kyllä pelti oli sallituissa lämmöissä, Joo. mutta jäähtykö liian nopeasti? En tiedä. Joo. No niin. Mutta... Ensi kerran osaat paremmin. En tiedä. No ei sit tiedä niin. Ei. Mutta kun tossa puhallettiin hallis sisällä lämpöisessä, niin tapahtui sama efekti. Aha, okei, selvä. Niin mutta en tiedä. Mutta Se... nyt on kiinni. Nyt on kiinni, selvä. Nyt on kiinni. Mikä tötteri sun päällä voi olla? Ilmanvaihtotettu. Ilmanvaihtotettu. Tuolla on toinen. Joo. Mutta joo, tällainen. Keula on levytetty melkein. Palat on jo valmiit ihana. Tähän laitetaan telkkari. Tai itse asiassa tonne nurkkaan. Kyllä, mutta siinä luki. Paljonkohan tässä on neliöitä? Ei sitä tähän kameraan saa, mutta... Mitä tää oli? 9 neliökö tää oli tää keula? Niin, 9 neliöä keulakämpä, eli Master Bedroom. Nyt tässä vähän niinku näkee tätä koko, joo. Ei tätä tähän kameralle varmaan saa, mutta kyllä tähän niinku aika tilavan sängyn saa.
Juu, kyllä tähän tulee 180 kertaa 190. No. Just näin. Sähköjäkin on vähän aloitettu. Juu, siinä on vähän televisioantennia ja sille pistoketta. Ja Katoja, ootte oikein piirtänyt mitä tulee mihinkäkin. ei tällä päällä, kun ei jää mieleen. Jaha, se on sama pää varmaan täälläkin. No. Mutta toi on kyllä aika hyvä, että pystyy noin paksusta vanerista tekemään, niin sit sinne saa jotain kiinni. Sepä tässä on joo, ja tämähän nyt ei tule olemaan sitten mikään valmis pinta. Että ei tule, että tähän on sitten ihan muu pinta tulossa. Uskalletko paljastaa? No sapelimahonkin on todennäköisesti. Aika vaan, niin vaneri, joo. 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 Että tämmönen, mutta Kaikki vanerimyyjät voi olla sitten yhteydessä tänne päin. kyllä siellä ollaan jo käyty. Aha, okei. Selvä, tänne tulee sitten jotain kaapistoa, mutta se nähdään sitten seuraavat, tai sitä seuraavasta Tuolla on tai vähän sitä seuraavasta. pillojen takana vähän hahmoteltu. On vähän korkeampaa hylly, sitten tulee hyllyköt ja yöpöytätaso sitten tohon sänkyyn. Mutta tänne ei tule vettä. Siis vesipistettä. Ei, Joo. ei ne tarvitse Joo. täällä. Mä äsken meinasin sanoa, kun mä tulin tänne häiriköimään, että vatupasseja ei saa veneessä olla, mutta minua heti korjattiin, että ne on siis viivottimia. Kyllä. Joo. Hänkin on huomannut, että ei niillä tee yhtään mitään. Mitään. Mennään eteenpäin. Joo, täältä löytyy näitä sähköjohtoja. No siihen tulee toinen televisio. Aha, no niin tietenkin joo. Sille antennin johon. Katsotaan näkyisikö tästä vähän. No, tästä vähän näkee paremmin. Joo. Meillä vähän odotuttaa, kun on ne vielä ne vesitonkat tuolla päällä, ne piti tänään lähteä pois, niin me saatais sähköt vedettyä tuolta keulapiikin, sit saadaan toi villotettu ja umpeen koko keula. Siitä tulikin mieleen, eli kerropas se projekti, mä näin jonkun kuvan tai videon, että tänne kannettiin painoa. Joo, yhdestä laivasta haettiin 850 kiloa lyijyä. Minkä muotoisia laatikoita ne oli? No ne on tommosia. Joo, ja ne 38 kiloa kappale ja niissä oli ihan kahvat. Just. Ja niitä Ja on siis ne- paljonko, sanoit sä paljonko niitä? 850 kiloa. Joo. Ne on tässä lattian alla ja sitten Minnan kanssa haettiin Ruoriniemestä hissipainoja 550 kiloa. No niin, ja ne on nyt täällä piilossa. No ne on täällä piilossa ja lisää haetaan vielä, pitää saada se 1,5 tonnia. Joo, 1,5 tonnia, no niin. Sen takia vesitankit tai noin ton katon päällä olevat Juu. vesipöntöt, niin oliko ne tyhjät? No en tiedä, mutta On tyhjät, kun ne Joo. pitäisi tosta nostaa. Joo. Onhan täällä tämmöisiä voimatyökalujakin. No niin, täällä oli siis tämä lemmenpesä konehuone ja sitten tähän tulee keittiö. No tässä on keittiö, nyt vähän piirrelty. Keittiö alkaisi tästä viivasta ja tulee liesi. Tuleeko anteeksi tähän jotain seinää vai jääkö tää niinku avonaiseksi? Nyt laitetaan vaikka havainnekuva niistä keittiöistä, niin siinä olisi vähän sellaista Selvä, suunnittelija keksinyt vähän sellaista. selvä. Mutta tässä olisi liesipaikka, Joo. Minkälainen liesi? kaasu, Kaasu. täysin ihan uunillinen. Joo. Sitten Kaasu tässä on vesipiste, eli tulee lavuaari. Ja sitten on pöytätaso. No niin, selvä. Yläkaappeja ei tule. Jännä juttu tää yläkaappi. Tule. Joo. Mut korkeintaan tähän jotain pieniä Joo. lokerikoita. Mut kyllähän sinne aika paljon mahtuu alastavaraa. Joo. Ja tähän tulee sitten Saunan seinä. ylähylly, välitaso tulee tähän puhelimille, mille nyt siellä sitten alapuoli, minne tulee mikrot. Ja Joo. Ja tämä oli siis nyt sitten, tähän tulee ruokapöytä. tähän tulee sitten pirttikalusto. Joo. Ja tonne tulee kulmakaappi. No niin, aivan. Kulmakaappi ja muuten sitten jää seinät vapaaksi. No tu- ilmalämpöpumppu tulee tänne. Niin joo, sisäyksikkö. Joo. Siis tuliko tää nyt vai ihan vaan 2 penkkiä tonne? Ei vai? vaan pirttikalusto, missä on yhteen, niin kuin pirttikalusto on. Selvä. Niin Ehkä meinattiin tää. kuvaaja ei tiedä mikä on pirttikalusto, mutta siis 2 penkkiä ja pöytä väliin. Juuri näin. No niin, selvä. Pitkää penkkiä. Selvä. Ei ole sitä tuolihässäkkää. Ei. Ja tähän tulee sitten luonnollisesti, kun tästä tää niin tulee sohva. Aha, Vuodesohva. No niin, ja sen alle saa tavaraa piiloon. Juu, se on. Joo. Nyt on vielä, ei tiedetä tehdäänkö kulmatyylinen vai Joo. se on Joo. vielä hakee paikkaansa ja Selvä. nyt
kun saadaan levytettyä, niin lattia eristetään. Tähän päälle tulee joku, mikä matsku? 30 millinen uretaani. Joku levy, joo. Joo, missä on urat Joo. ja vesiputki. No niin, tietenkin joo. Ja sen päälle tulee sitten, kai mä tämmösen sitten laitan. Joku levy nyt vielä kuitenkin sen päälle. Niin ennen sitä pintamatskua? Juu. Juu. Okei, selvä. No sitä mietitään kohta. Juu. Minna rupeaa siinä lakasemaan, eli sitäkin on niinku työn jälkeen otettu tähän kuvaan todistetusti. Ja nyt on sauna meillä siinä. Joo. Täällä on sauna tulossa pikkuhiljaa, kun saadaan saadaan lattia eristetty, sitten mä alan keskittyä tähän saunaa sitten rakentamaan. Ja täällä on vähän villoja, mutta lauteet tulis tänne päätyy ja nyt mä oon tehnyt vähän seinänostoa tänne alas ja Jaha. saa vähän saa laatottaa tänne vesieristeenä, että joo, kyllä. tässä on ne ilmalämpöpumpun putket odottaa tässä, kun saadaan se sille kohtaan. Niin. Ja tää on siis pelkästään löylyhuone. Joo. Kiuas tulee tähän, mikä on nyt tossa. Oli otettava oikein tänne fyysisesti, että saa tarkat mitat siitä, mihin se asettuu tähän kohtaan ja piippu täältä. Piippu läpi sitten No niin, selvä. Sitten tässähän on nyt tuleva suihkuhuone, eli ovi tulee tähän kohtaan ja ovi tähän ja tähän tulee sitten suihku. Just. Mikä se suihkun taakse tulee sitten tonne? No se on sitten tekninen tila. Mennään vaikka sillä nimellä, että sinne tulee kaikki inventterit, akustot, lämmittimet, kaikki tekniikka, sähkökeskukset ja jakotukit ja just. sitähän. Onhan tää nyt edennyt niinku ihan mukavasti, kun te olette tuohon. No joo, kyllä. Kerropa rehellisesti nyt, kun tää on siis, no ei tää vielä 8 kuukautta ehkä ollut teillä. Joo. 6. Hetkinen, no elokuusta. Joo. Elokuun alkuun. Silloin se oli heinäkuun loppua. Miltä jos ei puhuta niinku rahasta, puhutaan hartiapankista, niin miltä se on niinku tuntunut? Onko yöllä vielä uni tullut? Ei oo. Ei ahista. Eli vielä on kiva? Ei oo ahista. Niin. No sanotaan, että silloin se uretaanivaihe pikkasen vähän. Joo, mä ehkä silloin, se oli sitä talvella, niin mä ehkä silloin käytiin siinä ja se ehkä miehestä näkyykin, mutta eihän semmosille maha mitään. Tämmöisessä projektissahan tulee väkisin jotakin. Aina, mutta se oli niinku semmoinen. Se ei ollut ehkä itsestäkin. Ei, ja sitten niinku pysähtyi. Ei päässyt oikein jatkamaan. Kun se jäi niin vaiheeseen sitten se touhu, niin siinä tuli semmonen pieni katkos ja mä painoin sitten duunia muualla sitten vähän sen kuukauden. Niin. Mut ei siis, kyllähän se nyt tietää, että tuleehan näissä aina. Niin, on ihan väkisin. Väkisin. On niin monta liikkujaa, niin, mut ei se ihan jees, ei tässä mitään. Mä kuulin myöskin semmoisia huhuja, että te olette käyttänyt moottoria. Joo. Kaikki toimii. Kaikki toimii. Aggregaatista löytyy impelleri Tuusan. Käydään katsomaan. Riakaleena. Käydään katsomaan, mitä sillä tapahtuu. Ota. Pää pois näin. Käyväs. Sattuu vielä se impelleri kyllä ole tossa. Tossa. Eli sä laitoit sen sinisen mööpelin käyntiin ja tän näköinen on. Ja rupes lämpenemään. Hyvät veneilijät, vaihtakaa. Ja ostakaa, no en minä tiedä kunnon kamaa tai tarvikekamaa. Jokainen tekee mitä tekee, mutta Mut vettä ei tullut. Joo, sen tiedän, että tarvike vaihdetaan joka vuosi ja sitten, no, kyllä. Alkuperäisiä silloin tällöin, mutta tolleen käy. Ja sitten mä tiedän senkin, tai luulen tietäväni, että kun noita siipiä sitten joutuu etsimään missä sattuu. No, mutta ei se siihen jäänyt. Sitten kun mä laitoin vedet tulemaan, niin ilmeni sitten pakoputki, niin kuin on tuolla näkyy. Joo.
niin vuoti sitten monesta kohtaa. Nyt se on tuolla pakettiauton perässä ja haepa uuden putken siihen. Mutta se ei välttämättä johtunut siitä ylikuumenemisesta. Ei, eikä tää kuumentunut yli. Joo, Kyllä mä okei. katos, kun löin käyntiin, kun vettä ei tullut, niin Niin, aivan. pelit seis ja ruvetaan tutkimaan. Joo. Niin ei tapahtunut mitään, mutta sitten vaan kun vaihoin impelleri ja annoin koneet rullata tunnin, tässä täyttää häkää ja rupesin katsoa, että mitä tapahtuu, niin sitten vaan hoksasin, että tuolta rupesi vettä. Joo. Siitä rautojen välistä rupesi lentämään. Joo, sellaista se on. Minäkin vaihoin hippoa just impelleriä ja se ei ollut mistään kotosi. Tai ei ollut saanut hittiä siis, mutta tommosiakin vastoinkäymisiä tulee. Kyllä. Vaihtaa joku. Ja lyötiin me tulille tietysti pääkonekin. No se tykkäs. No sehän tykkäsi ja se läks kupala mun alta. No niin, mikäpä siinä. Se toimi, siinä ei ollut ei mitään, mutta on vielä huolto tekemättä, että nyt meinasin viikonloppuna ruveta öljyn vaihtoon ja Tuohon kun laittaa nyrkin viereen, niin näkee, että on vähän... Mikä merkkinen liian, en tiedä. eikö tää ne holsetti ollut? Joku holsetti se on, mutta kuitenkin iso se on. Eli lämpimäksi öljynotkeeksi ja sitten öljynvoima. Einatti oikein lähtee pienelle kruisille. Joo, niin mä kuulin, että paitset kyytiin jää muuten Joo. maaliskelle. Se on totta. Joo. Silleen se pitää tehdä. Kyllä me käydään vähän ajelemassa. No ei siinä. Joo, semmonen. No nyt kun projekti on tässä vaiheessa ja moottorit toimii ja kenu toimii, pakoputki saadaan siinä, niin kerropa nyt, onko sellaisia, kun on luukut kaikki riisuttu pois, niin onko tullut ylläreitä? Ei oo. Ei mitään, nyt on... Ei oo tullut ylläri, että kaikki on mennyt niinku... Tai on mulla toinenkin kysymys. No. Sä oot varautunut, jos tulee. No oon mä varautunutkin tietysti, mutta vähän tiesin mitä ostaa. Niin. Mutta ei oo ylläriä, että kyllä... Kuinka tarkkaan silloin, kun sä kävit tätä katsomassa, tai te kävitte Minnan katsomassa, niin kuinka tarkkaan te avasitte luukut ja vai uskoitteko te mitä myyjä sanoi? Ei saa sanoa ääneen. Tää keino. Ei saa sanoa ääneen, mutta eihän me avattu keskiluukkuja. Ollenkaan. Joo, Kun käytiin ajamassa toki, joo. totta kai, ja moottorit ja kaikki tuolta käytiin kolistelemassa, mutta Ihan joka luukkua ei ole. ei avattu täältä ollenkaan. Se sanoi, että siellä on hiekkapolssäkit ja Ja se piti paikkaa. Ja piti paikkaa, se sanoi, että ei ole mitään ongelmaa ja mä luotin, että asia on vilpitön. Joo, näin se. Ja näin se, ja tähän mennessä kaikki on ollut just niin kuin on sanottu. No nythän te olette purkanut niin paljon, että eihän täällä enää silleen varmaan suuria yllätyksiä voikaan tulla, mutta niin. No ei, juu, tää on ihan totta, ja maalattu ja Joo, kaikki muutenkin, niin kyllä. Uimataso, missä vaiheessa se on? Jäät lähti liian aikaisin. siinä kävi semmonen, ruvettiin tekemään toista puolta, sain rälläköityä putket, systeemit ja pidettiin päivätaukoa, tultiin uudelleen, niin sitten meni jalka läpi jäästä. Joo. Niin se jäi sitten se jäi, kevät tuli nopea, niin Joo. se jäi pois sitten nyt tällä vauhdilla, että nyt kun nostetaan ylös, niin ehkä mä sen tuossa hallissa sitten No niin. räpsäytän kiinni. Okei, eli tää homma jatkuu silleen, että todennäköisesti parin viikon päästä käytte ajelemassa ja öljyt vaihtuu ja patjat on mukana ja ensimmäinen retki ja sitten tää nousee ylös. Ja mites ikkunoiden kanssa eteen? No nyt mä menen että tällä viikolla soitella ikkunan toimittajalle, että tilata ikkunat, koska mä ei pintoihin kajota nyt ennen kuin ne on kaikki isot tehty, ettei satu vahinkoa. Joo. Niin vaihdellaan ikkunoita tässä ja lattia saadaan tehtyä, niin sitten ruvetaan levyttää kattoa. Minkähänlaiset ne ikkunat on? No ehkä me nähdään ne joskus. No, lämpölasit
ja pronssin väriset. Joo, selvä. Sellaiset oli. Vaihtuuko ne muuallekin kuin tänne alakertaan? Ei tähän sekuntiin. Joo. Et tonne ajohyttiin vaihtuu, mutta sitten kun mä sen räjäytän joskus, Joo, selvä. niin vaihtuu myös sinnekin, mutta ei nyt. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Projekti on hienossa mallissa ja kesä alkaa tässä ja te seuraavaksi kohta nostatte ylös ja puhallus ja maalaus. Ja voi kun mä pääsin siihen matkaan, jos aikataulu natsaa. Mutta sen näkee sitten miten sen käy. Mutta voimaa ja intoa. Palainaa sulta sitten vaikka kameraa. Kameraa, näin me tehdään. Niin mä voin ottaa video. Palataan asiaan. Hyvä.